Joo, tässä pitäisi tämmönen matriksi huoltaa. Se on ollut tuossa koko kesä ollut vuokrakäytössä ollut ja sillä on pelattu vaikka kuinka helvetisti. Nyt käydään läpi tuo asetta. Ensi kesää varten olisi uusi iskussa. Näkään vaan tää loaderi purettaa. Katsotaan onko se loaderissa paskaa kuinka paljon sisällä ja toimiiko silmä ja pyörikö roottori. Sitten katsotaan tuo matriksi tältä sisäkalut, onko siellä siuskalut kunnossa pysynyt ja oorenka pysynyt ja minkälainen tarvitsisi uutta rasvaa. Sitten käy vaikka tämä regulaattori, onko regulaattori sielläkin ohjeltava tai muuta vastaavaa ja putsataan ja puretaan koko ase. No se palaskisi katsotaan, että kaikki on kunnossa ja no pikku eturekukin on LPR-reku olisi kunnossa. Kyllä. Ja sitten pullo vaihtaa lailliseen pulloon. Tämä alkaa olla jo liian vanha pullo.